Moikka! Tänään mä olen jälleen täällä Miron kanssa, koska meillä ei ole karanteenissa mitään muuta tekemistä kuin tehdä näitä videoita yhdessä. Mutta tänään siis on vuorossa kumpi todennäköisemmin haaste. Eli te olette saanut Instagramissa ehdottaa meille ehdotuksia tähän haasteeseen. Eli esimerkiksi kumpi todennäköisemmin hakisi Big Brotheria. Tällaisia. Ja me ollaan kerätty näitä teidän ehdotuksia tänne ja me askarreltiin tällaiset todella upeat hahmot. Eli aina jos vastaus on minä, näytetään tätä vaaleanpunasta. Ja aina kun vastaus on Miro, näytetään tätä tummaa hahmoa. Yksinkertaista. Startataan! Kumpi todennäköisemmin söisi 5 kiloa karkkia päivässä? Miten minä? Ei, tää on ihan selvä sinä. Miksi? Siis sun pitää aina saada irtokarkkia, jos sä opiskelet, tai jos sä ihan mikä tahansa vähän haasteellisempi juttu, veroilmoituksen täyttäminen, niin sulla pitää olla irtokarkkia, että sä voit tehdä. Mä oon se, joka säästää karkkia aina. Että niinku, mä syön sen verran kun jaksan, että mä säästän sitä, mut sit sä oot syönyt mun karkit sillä väliin. Joten tää on selvä. Tää on Miro. Tää on niinku ihan selvä. Kumpi todennäköisemmin muuttaisi Japaniin? Miksi sä epäilet mua? Sopii mukavuuden haluun. Niin onkin, mä oottais äiti ihan järkyttävän ikävä, mä en pystyis lähtemään. Siis kyllä mä sun kanssa voisin Japaniin muuttaa lyhyeksi ajaksi. Mut sitten niinku yksin sinne. Mä haluaisin vaihtoa joskus. Niin just. Ja sä melkein menit, joten Melkein. tää on niin selvää, että sä muuttaisit Japaniin ja mä jäisin äitin kasvispatojen äärelle tänne. Kumpi todennäköisemmin kirjoittaisi kirjan? Mistä sä kirjoittaisit kirjan? En tiedä vielä. Mä oon haaveillut siitä, että kirjoittaisin kirjan, mutta en tiedä vielä mistä. Mä mä oon aina sanonut äitille, että mä tuun kirjoittaa kirjan, että millaista on olla perfektionistin lapsi. Mutta ei mulla muuta olisi mitään lahjoja kirjoittaa mitään. Kumpi todennäköisemmin hyppäisi benchihypyn? Kaikki vastaus on sinä. Mä pelkään. Liittyisi kirkkoon ja tulisi uskoon. Apua, en mä tiedä. Minä? En mä tiedä. Tulit vaan mieleen. Sä oot sun mieli on helposti käännytettävissä. Mun ei tarvitse sanoa, kun kaupassa kerran jotakin, että sä oot silleen, että syön silisin karnea ja mä oon sitten silleen, että hodarit olisi hyviä. Ja sit sä oot silleen, että joo, syö hodari. Älä nyt. Kirkossa ei tarvitse sanoa, kun että jos liityt, niin saat keisapatukan. Niin sä liityt, eikä. Oisit siellä. Ottaisi naamaan tatuoinnin. Tää on niin selvää. Mut siis kyllä mäkin voisin ottaa naamatatuoinnin, mutta kyllä mä näen, että sä enemmän sen ottaisit kuin minä. Joo, en oo kyllä ottamassa, mutta... Sä sen ottaisit, jos jompikumpi meistä. Mä vaan haaveilen. Kumpi todennäköisemmin saisi jälki-istuntoa, jos olisi vielä koulussa? Siis mä en edes muista, kuinka monta kertaa mä oon joutunut olemaan ihan naurettavista syistä. Ei kyllä jäädä koskaan kiinni. Niin, no mä jäin. Kumpi todennäköisemmin hakisi Idolsiin? Ja mä oon vielä se laulutaidoton. En mäkään osaa laulaa. Mä oon varmaan... Sä oot rohkeampi. No joo, mutta en mä tiedä mitä mä tekisin siellä. Kumpi todennäköisemmin siivoaa toisen sotkut? Tätä kutsutaan arjeksi. Siis mä siivoan kyllä, mutta mulla on silleen, että mä tarvitsen hetken aikaa siivota sen. Mut sitten kun mä oon päättänyt, että hei nyt mä siivoan ne tiskit, niin Miro on tehnyt se jo 2 päivää sitten. Koska mä en kestä yhtään siivoa. Mun on pakko heti siivota. Että Sä et kestä sotkua. Niin. Jos siivoaa. Siivoa. Me tossa mietittiin ihan läpäällä, että jos Miro menisi Big Brotheriin ja sitten Miro pääsisi niin pitkälle, missä ne läheiset lähettää sen kirjeen. Ja se kirje, minkä mä lähettäisin Mirolle, on se, että missä me pidetään imuria ja on joku viikko 41. Kumpi todennäköisemmin pärjäisi Ramseyn Hell's Kitchenin kilpailijana? Mä alan itkemään, jos joku vähänkään korottaa mulle ääntä. Sä vaan hymyilisit ja menisit siellä menemään. Sä olet vaan niinku... This is fine. This is fine. Kumpi todennäköisemmin hankkisi lemmikin kysymältä toiselta osapuolelta? Eli kysymättä toiselta osapuolelta.
Miro tuli perjantaina kotiin. Ja siis niinku, eikö viime viikolla sä tulit kotiin? Mm. Ja sä olit sanonut, että sä käyt postissa ja se oli PlayStation sylissä. Niinku, sä tulet joku päivä koiran kanssa. Joo, samalla tavalla. Samalla tavalla. Kumpi todennäköisemmin pyytää ensin anteeksi riidan jälkeen? Et pyydä. Et pyydä. Sä et edes tajua, että se riita on ollut tekeillä. Sä oot vaan... Mä tuun sun viereen joskus. Jos meille tulee joku riita, niin mä menen nukkumaan tai mököttämään. Sitten mä tuun takaisin joskus muutaman tunnin päiväunien jälkeen. Ja sit mä tuun siellä sun syliin. Ja sit mä oon vaan anteeksi. Ja sä oot vaan silleen, ai mistä? Niin kuin, ihan kuin meillä ei olisi ollutkaan mitään riitaa ikinä. Sä et ikinä pyydä anteeksi. Et ikinä. Et pyydä. Kumpi todennäköisemmin seurustelisi naisen kanssa? Tää oli selvä. En mä näe itse, että mä seurustelisin, mutta mä en todellakaan näe sua seurustelemassa. Joten niinku, kumpi todennäköisemmin kuolisi toisen takia? Kumpi todennäköisemmin nolaa itsensä julkisella paikalla? Tää on niin selvää. Siis mun lemppari on, kun me oltiin viime syksynä Japanissa ja me oltiin Shinjukussa kävelemässä illalla. Ja mä ja meidän kaveri käveltiin edellä, sitten kuuluu hirveä rymähys takaa. Sitten me käydetään katsoa, niin sä oot kaatunut maahan. Niin kun sä oot kompastunut johonkin tolppaan tai tällaiseen. Sulla on kaikki ostokset levinnyt. Ja semmonen japanilainen vanha mies juoksee auttamaan sua. Ja sä työnnät sen pois, että please don't help me. Ja sitten kun sulta kysyttiin, että sattuuko sua, niin sä oot sun egoon sattuu. Meidän kaveri, joka oli siinä, niin se oli huvittunut, kun mä en ollut silleen, Miro! Mä olin silleen, Miro! Sulla on tapana aina kaatua. Joo. Miro kaatuu aina julkisilla paikoilla. Kumpi todennäköisemmin rupeaisi K-pop tai J-pop-idoliksi? Mä haluaisin ryhtyä, jos mä saisin laulaa. Harmi, että basisteja ei niinku oteta. Tiedätkö sillä, että olisi pelkästään basistina niinku J-pop-idoli? Kumpi todennäköisemmin haluaisi muuttaa Pohjois-Lappiin? En haluaisi. Mitenkään. Sä menisit sinne joulupukin luo. No joo, siis vois mä mennä jossakin joulupukin. Mutta onko se Pohjois-Lappi, jos on Rovaniemi, mieti. Ei, mä en tiedä mikä on Pohjois-Lappi, miksi mä muuttasin. Miron mielestä, kun me tutustuttiin, niin mä asuin Lapissa. Ja se kertoi kavereille, että se oli Lapissa viikonloppuna, se oli Oulussa. Kumpi todennäköisemmin pääsisi Tylypahkaan? Mieluummin sinä, kun sulle tapahtuu kaikkea siistejä asioita aina. Ja mikä on sun tupa? Luihuinen. Niin on mullakin. Mä muistan, mä tein sen testin ekan kerran 13-vuotiaana, luihuinen. Sitten mä tein sen testin viime vuonna, luihuinen. Kumpi todennäköisemmin suuttuu pienistä asioista? Mä en aina edes tajua, että sä suulit jostakin. Kumpi todennäköisemmin luopuisi katumuodista? Mäkin sanoin itteni, mä pukisin jotain kutsia. Niin onkin. Mä ajattelinkin, että sä voisit pukeutua kutsia näihin, mutta mä en näe itteni missään mun katumuodissa. En mäkään tosissani, mutta... Niin ei sulla varaa. Tästä keskustellaan, kun video loppuu. Kumpi todennäköisemmin muuttaisi töiden perässä ulkomaille? Taas kerran mä olin liian mukavuuden halunen ja mulla tulisi äitiä ikävä. Kiitos Noora tästä kysymyksestä. Kumpi todennäköisemmin haluaisi lapsen? Mä oon muutaman kerran ottanut puheeksi, että mä haluaisin, että meillä olisi joskus lapsi. Ja Miro vaihtaa sen keskustelun mahdollisimman nopeaksi johonkin muuhun. Koiranpentuun. Niin, koiranpentuun. Harjoitellaan ensin. Harjoitellaan ensin koiranpentuun. Vaikka meillä oli se Tamagotchi. Ja se kuoli niin monta kertaa, että emme saa tuosta lasta pitää hengissä. Mutta niinku, adoptio on ihan hemmetin kallista. Ei meillä olisi varaa siihen. Ja osataanko me huolehtia lapsesta, kun osataan nippanappa huolehtia itsestämme. Mutta siis kyllä mä haaveilen, että mulla on joku päivä lapsia. Mun äiti varmaan olisi ihan mielissään lapsesta. Mä yritin antaa meidän äitille meidän Tamagotchia hoitoa ja se ei suostunut ottaa sitä. Siksi se kuoli. Kumpi todennäköisemmin tuhlaisi kaikki viimeisetkin rahansa vaatteisiin? Tää on selvä sinä. Sulle pitää tulla yksi kriisi ja sä oot silleen, että se oli siinä. Kumpi todennäköisemmin toteuttaisi keittiösuunnitelmansa ilman toisen lupaa? Siis mä toteutan sen takia, että sä oot niin hidas päättämään. Sä oot vaan silleen, katellaan ajan kanssa ja mä oon tilaamassa kaikkea. Mutta mun keittiösuunnitelma on selvempi.
sulla se on vielä keskeeräinen. Mulla on selkeä Hello Kitty-teema, mä tahdon sen. Paitsi joku oli ehdottanut kommenteissa, että miten tässä Creepy Cute-teemainen. Se olisi sitä. Niin, se on söpö. Mietin, siellä olisi tummaa ja söpöä ja tällaista. Ja sitten kun me vihdoin saadaan meidän keittiö valmiiksi, niin me ollaan korkeintaan ostettu joku uusi pehmolelu sinne, että se ei muuten poikkea millään lailla siitä alkuperäisestä. Kumpi todennäköisemmin olisi töissä armeijassa? Ehkä Miro. Mä voisin olla graafikko. Mä mietin, että siellä varmasti tarvittaisiin graafikoita, mutta toisaalta kyllä mäkin siellä voin olla, jos ne haluaa viestintää. Niin. Viestintä niinku, olkaa yhteydessä puolustusvoimat, jos tarvitsette graafikkoa tai viestintäsuunnittelijaa tai kumpi todennäköisemmin voittaisi kautta huijaisi kädenväännössä. Voittaa Miro, me testattiin aamulla tätä, Miro voitti. Huijaa minä, me yritettiin tätäkin aamulla ja mä yritin huijata. Kato Miro, DHL-auto. Toinen käti. Ei, ja sohva saapu. Siis me otetaan meidän sohvaa, jonka pitäisi saapua. Se piti saapua tällä viikolla, mutta se varmaan saapuu sitä ensi viikolla. Niin elämä on vaikeaa. Toivottavasti tää video piristi teitä edes jollain lailla. Jos te saatte nähdä meiltä yhdessä muitakin videoita, niin laita peukut ylös ja tykätkää ja kommentoikaa. Ja mä todellakin tarvin näyttökertoja tälle videolle, koska meillä meni näiden juttujen askartelu 5 €. Eli meidän pitää saada ne rahat takaisin. Kertokaa ehdottomasti kommenteissa, millaisia videoita te haluaisitte meiltä nähdä, koska tämän karanteeni-aikaan meillä ei mitään muuta tekemistä. Niin me tarvitaan jotain aktiviteettia, joten olisi kiva tehdä teille lisääkin videoita, jos te tykkäätte tällaisista. Onko sulla jotain sanottavaa tällaisilla vaikeina aikoina? Peskää käsiä ja älkää menkö heikoille jäille. Joo, eli peskää käsiä, älkää menkö heikoille jäille. Se kuulostaa hyvältä. Toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta. Pistä ihmeellisesti kavanaava tilaukseen, jos tykkäsit, se merkitsee aivan hirveästi. Ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moi moi!